lukee kahtomaan. Tiellä sitä oikein alkusuomalainen partani. Karvare, joka piässä. Terve, ukko. Terve, terve. Siut hyö jättitkin tän? No, yksin jätettiin. Jättikö nuo sinulle suoleen? Mä soppaan tarvitsen. Ei mitään. Eivätkö ole jättäneet ukolle mitään syötä? Ei mitään jätetty. Minun yksin jätettiin tänne. Tuossa on aluksi. No, passi. Ei ole enempää. Mutta perässä tulee huoltoporukot. Saat syödä kerrankin itsesi täyteen. Hyö onkin jättäneet sinulle kapallisen leipää. Niin on. Katsahan sinä. Hyö ei ole vissiin huomanneet, että sinulle sanoo mitään. Ei mitään. Älä pelkää, ei me niitä vie, mutta suoloa jos me jostain löyvän, niin otan. Tuon verran, niin otan. Me annetaan sinulle siintyvät soppa ja tupakka.